Terve, terve ja terve. Tänään taas pelataan pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa pelataan. No mutta niin. Voispa ottaa vaikka ja pitkästä aikaa pelaamaan. Joo. Minä aion tehdä sitten joululomalla, tai no tällä lomalla, mikä nyt äsken alkoi. Tein muutama niin, niistä mä teen videota, mutta mitä ihmettä. Heti tuli disconnect. Mä en edes niinkö kerennyt tunnin päästä tää on varmaan, jos mä häviän. Yes. Voitais mennä vaikka kattoon, riittäisikö meillä mihin. No. Teillä ei oo niin innoa. No niin, ja nyt taas jatkuu. Eli ohitinpa tuon mainoksen, niin ei tarvii katsella koko ajan. Onpa tylsä mainos. Niin, ohitinpa ja niin. Tästä lähtien vois vaikka ohittaa joka ikisen mainoksen. Ostaisiko Darlinganin? Mietitään. Vai ostaisiko mieluummin Blownhipperin? Ei, siis ei tätä kuin Blownhipper. Blownhipperi. Voitais testata sitä vaikka tässä pelissä. Ties vaikka voittaisimme. Tai voittaisimme. Eli huomenna siis tulee video ja niin. Mä jotenkin epäilen, että mä häviän tän pelin. Toi on niin kokenut. No, onhan minäkin aika kokenut. Niin. Ihan kokenut olen tässä pelaamisessa tätä peliä. Blownhipper ja Wizard ja tuollainen ja oispa toi nyt valmis. Joo, hyvä. Joo. Otetaan ekana vaikka Blownhipperi. Hipper. Taas tulee tällainen, heti kun pääsee pelaamaan, niin tulee tämmönen disconnect. Se ei oo kovin mukavaa. Toivottavasti ei nyt tuu sitten sellaista, että niin. No, joo, jatkuu. Totta kai. Tuollainen laitetaan. Tässä nyt niinku koko ajan tulee näitä disconnect-juttuja. Se olisi olla vähän nopeampi. Tämä on kuitenkin vaan pelleille. No, joo, tää on selvä pelleilijä. Tai joku trolli tää on. Joku trolli tää kuitenkin on. Tää ei oo mukavaa ihan oikeesti. Joo. Ainakin mukavaa, että voitin. No mutta kun näitä
No siis tästä videosta tuli aika tylsä, kun ei tässä tullut kuin muuta. Disconnect. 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 Mutta sellaista. Niin. Koitetaanpa saada edes yksi semmonen kunnon peli ja hyvä poika, kun skippasit sen mapin. Hyvä. Ja ei oteta tuo noita ja sitten vaikka tuo bonusia. Joo, nyt et skippaa. Et skippaa, please, please, please. Totta kai sinä sitten skippaat. Toivotaan nyt, että tulisi Cobra, mutta ei tullut. No, minäpä tässä nyt sitten rupean höpöttelemään jotakin höpöttää. Mitä olisi ihan... Siis ei niinkö höpöä. Siis vaan niin semmoista jotakin puhumaan jostakin. En minä tiedä. Mä voisin tehdä sellaisen trollivideon, jos... Tai niin, mä voisin tehdä sellaisen trollivideon, jos tää saa... sellaiset joku... 12 tykkästä. Tällaista trollivideo, jos tulee 12 tykkästä. Se tulee, jos tulee 12 tykkästä. Nyt on pikku bugi päällä. No, mutta tässä nyt niinkö kestää. Niitä palloja niinkö vaan tuu sitten. Joskus on vähän ärsyttäviä tullaan, kun vaihtuu tullain. Että ei tuu niinkö palloja, pitää ottaa tuntitolkulla siinä silleen. Milloinkohan niitä palloja nyt tulisi. Mutta nyt onneksi ei oikeesti tarvinnut odottaa niin kauan. Tuskin nyt kukaan odottaisi edes niin kauan. Kaikkihan painaisi good-napista. Mutta jos se olisi se kolikkopeli, niin, tai se, että voivat enemmän niitä kolikkoja, niin jos saat vaikka semmoisen 20 matsissa ja sulla on 21 sellaista, niin sä et kovin mielellään haluaisi hävitä sitä. Nyt kukaan mielellään mitä haluaa hävitä. Mutta niinkö, tuskin nyt sitä haluaisi hävitä. Tää on nyt pikkusen muuten lagi. Olisiko tää lagiminen nyt loppu tästä pelistä? Saatais jonkunlainen video. Ei, kyllä tästä hyvää tulee. Kyllä tästä tulee hyvä. Vaikka semmoista peliä. No, onneksi mä voitin. No niin, tää video kuitenkin voisi olla nyt tässä. Että nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi.